kuinka verisiä kilpailijoita keskenään? Ollaan ihan hirvittäviä. Aina meillä on turpaluontikilpailu. Ei vaan edes, kuinka... Tällä kerran voidaan lättää tota. Joo, niin. Kimpassa. Kerrankin yhdytte. Kun kerran musiikista teitä ei saa riitelemään keskenään, kokeillaan jääkiekkoa. Kuka voittaa Suomen mestaruuden? Jokerilla on mahdollisuus, Jokeri. Koska sä oot pelannut kulmassa, mutta hän ei pelaa enää, niin Jokerilla on mahdollisuus muuttaa TPS. Voin sanoa sen verran ainakin, että kun joku kirjoitti jossain, että nyt on maailmanvalotuksen vuoro, niin sen voi niinku unohtaa sen asian, niinku sen, se idea ei ole oikein. Niin, ei se on aina jännä, heti kirjoitetaan, jos puhutaan jostain ulkomaista, että Lers valloittaa maailman, Miisa valloittaa maailman, Aikakone valloittaa maailman. Aikakone muuten valloittaa maailman. Kaikkeuden.